No niin, tervetuloa mukaan ja hyvää sunnuntaita kaikille. Tänään on testissä tämä Burger Kingin tuote Chicken Tender Crisp. Eli se näyttää tältä. Tässä on salattia, sitten jotain majoneesia, tomaattia ja sitten kanaa. Sitten mulla on ranskikset täällä. No. Mä oon syönyt tätä kerran. Mä voin kertoa miltä se maistuu. Se on erittäin murea ja tosi hyvää. Mä voin sanoa jo tässä vaiheessa, että koko kämppä tuoksuu tosi hyvälle. Tää tuote menee todellakin jatkoon. Ja lopullinen arvosana mä sanoisin, että 4/5. Jes, nyt mä syön ja illan jatkoi.